Tervetuloa. Tällä kertaa pelataan Sega Mega Drivein peliä nimeltä Empire of Steel. Sitten olisi ensimmäisen kentän bossi. Thank you.
good luck. Ai, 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 ai. Oh. No. Toisen kentän bossi.
Good luck. Hidastumista. Ai, suoraus. Oi. Oi.
Oi! Ei paljon väistämisen varaa jää. Thank you.
Oho. Joo, se tarvitsee tehdä tollain pyörähtää tuolta alhaalta. Thank you.
oi. One up. No, tuli sieltä näinkin vähän pommeja. Ja yksi one-upi. Sama idea, mikä siinä yhdessä kenttäbossissa jo olikin. Kannattaa tuhota tosta suunnasta. Itse kun ei ole niitä poveruppeja tässä. Tää ihan hyvin menee vielä. Juttu. Ai. Ei ole muuten paljon tilaa väistä. Oi. Milläs tosta väistät enää? Kovin tehokkaasti. Noin. Pitäisikö mappa käytellä vähän näitä bommeja? Se ei ole tää sama idea. Ai! Kiva ansa. Oh, jaa!
Ei tullutkaan vastapuolelta, voi vitsi. Dude. Ei, toisen kerran tuossa sähkötyksessä. Voi vitsi. Voi vitsi. Kierroks heittäytyy. Kun peli etenee. No, mä en ole vaan hirveen taitava näissä tämän tyyppisissä peleissä, niin... Jee! Hyvät musiikit. Muutenkin tässä pelissä on hyvät musiikit. Ainakin jossain kentässä. Oh. Yikes. Huh? Yes, one up. Ensimmäisestä kentästä tuttu junavastustaja, varmaan paranneltuna versiona. Jeps, sieltä tulee tosiaan tommosia vielä lohkareita. Oi, milläs? Tässä kivaa meitä vastaan sitten tulee.
Ai että! Oh, come on! Tahallani ajoin rakennelmaa päin. Kun on tottunut siihen, että noi taustat ei hirveästi vaurioita, mutta... Joo. Kyllä se taitaa nyt matka päättyy rautiksella tähän kohtaan. Koska tää alkaa vaikuttaa jo aivan liian rajulta mun taitotasooni nähden. Varmasti joku, joka on tottunut pelaan paljon pahempiakin bullet hell-pelejä, pystyisi helposti vetämään tämän setin tästä vielä eteenpäin. Mutta mä en oo tottunut siihen genreen, niin... Ai että... Niin mulle se on kyllä ihan... Niin. Tää on niinku niin vaikeeta meikäläiselle. Vähän edes arvoa. Ah, mikäs tää? Tääkin näyttää aika tutulta laitteelta. Ihan niinku tämmönen olisi jossain muodossa kohdattu aikaisemminkin. Wow. Sitten alkaa tulla jotain näitä raketteja. Oh man, dude. How about, olis tästä vähän pommia. Okay.
Aha, semmoista. Tällä puolella ettei käy mitään. Oh wow. Oh wow. Noin. Oh! Pitäisikö mennä eteen? En mä tiedä. Wow! Dude! Ei pitänyt. Oh! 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 Yikes! Tosta vei vähän. Oh. Oh, vielä vinhempaa vahtia. Let's go! Yikes! Oho. What's this? Oh. Oh. Okay. Okay. Näin vielä näkyy aika selvästi. Voin kiitos, emulaattori vähän hidastuu jossain tietyissä kohdissa. Sulla on oikein kiltikin vielä. Gee bro, of course. Thank you.
Oho. Nyt mä törmäsin tuohon pahaksi meteoriittiin. Oi ei. Älä, ei! Hei, come on. Taas törmäily ihan sairaasti johonkin. Uusi vaihe? Yeah, of course. Whoa. Mitä? Miten väistät tuo? Oh, come on. En mä kyllä näe mitään järkeä enää edes jatkaa. Riippuen mistä kohtaa se... No toki pommit on nyt käytössä, mutta... Toi on kyllä aika... En mä tiedä kyllä. Joo. No niin, joo, heitin pari osumaa siitä, kato ihan niinku ei. Ihan niinku ei mitään olisikaan. Ylipäätään pärjään sinne asti, niin just siihen, mihin mä äsken kuolin. Jos mä nyt ylipäätään edes pärjään sinne. Koska nyt mä otin tosi ihan turhan osuman.
liukkaan tekemään. Oh man. Alkaa tulee näitä ärsyttäviä, mutta ei oo kuitenkaan vielä se, missä mä käytän ne pommit. Mä käytän ne vasta. Tuo tässäkin tota niinku ihan väkisin vaurio. Vittu vaan tykitystä. Saattaa vaurioa sieltä. Justiaa. Ah! Siis mä en ainakaan nähnyt mitään mahdollisuutta edes väistää noita tuliseinämiä. Jos te näitte jonkun semmoisen aukon, mistä siinä kuuluu mennä, niin kertokaa ihmeessä kommenteissa. Olisi nimittäin todella mielenkiintoista kuulla. Mutta hei, tää oli tässä. Semmonen oli Sega Mega Drivein Empire of Steel, joka tunnetaan mun mielestä on taidettu Amerikassa julkaista nimellä Steel Empire. Ja PAL-versiona Empire of Steel. Ja jos pidit videosta, niin tiedät mitä tehdä. Paina peukkuu ja pistät kanava tilaukseen.
oikein paljon kiitoksia, että olet jaksanut katsoa videon loppuun asti. Ja palataan seuraavan videon parissa.